Dokrates-syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla. Syöpähoidot ovat kehittyneet huimasti viimeisen vuosikymmenen aikana. Seuraavaksi tapaan asiantuntijoita, jotka valottavat mielenkiintoisimpia kehitysnäkymiä. Moikka. No moi. Ennen kuin mennään tulevaan, niin jos ajatellaan viimeistä vuosikymmentä, niin mitä kehitysaskeleita on otettu jo? Mun mielestä yksi merkittävimpiä on se, että me pystytään niin kuin hyvin tarkkaan niin kuin saamaan selville, että mikä on syövän tarkka levinneisyys. Yhä useammin me pyritään näitä etäpesäkkeitä hävittämään mahdollisimman täydellisesti sädehoidolla, kun aikaisemmin niihin kohdistettiin ainoastaan kivun lievityshoitoa. Tulevaisuudessa syöpähoitoja voidaan räätälöidä potilaan mukaan entistä paremmin. Yksilöllisen hoidon lisäksi esimerkiksi sädehoitoja voidaan kohdistaa millin tarkasti. Mikä olisi yksellään yksittäinen juttu, mistä ehkä itse odottaisit eniten? Meillä on tulossa paljon erilaisia uusia lääkehoitoja ja sädehoito kehittyy, kuvantaminen kehittyy, mutta että yksittäisenä juttuna mä nostaisin kyllä niin kuin kaikkien muiden yläpuolelle sen, että millä tavalla me kyetään niin kuin yhdistämään ja hyödyntämään näitä eri hoitomahdollisuuksia limittäin lomittaa tämmöisenä monihoitona hyödyntää niin, että kaikilla eri tekniikoilla pyritään siihen, että päästäisiin niin kuin mahdollisimman tarkkaan eroon siitä syövästä. No, tässä on nyt laite, millä saadaan sit sitä tarkempaa hoitoa suunnattua. PET-kuvantaminen on nimenomaan syövän kuvantamisessa se kaikkein tarkin, herkin ja monipuolisin. Ja tämän voima ei ole niinkään tässä kamerassa, mikä tässä sitten potilaan ympärillä pyörii, vaan niissä yksilöllisissä syöpäsolujen aineenvaihdunnan tunnistavissa lääkeaineissa, jotka on hyvinkin monimuotoisia. Lääkeaineiden vaikutuksesta on mahdollista saada tarkemmin selville syövän todellinen levinneisyys. Tämä on avannut aivan uuden niin kuin hoitomahdollisuuden monelle levinnyt eturauhassyöpää sairastavalle miehelle, joiden hoito on pidetty jo lähes toivottomana. Kuvantamisen lisäksi geenitestien avulla tutkitaan syöpägeeniominaisuuksia. Tietoa on voitu hyödyntää lääkkeiden kohdistamisessa potilaalle. Esimerkiksi sarkoomissa varmasti tulemme näkemään täsmälääkehoitoja, jotka perustuvat tiettyihin geenipoikkeamiin nykyistä enemmän. Lymfoomissa samoin. Uskon itse, että edistysaskeleita tullaan näkemään lähes kaikissa syövissä. Tänä päivänä tämä diagnostiikka on ehkä kaikkein pisimmälle viety keuhkosyövässä, jossa jo tänään voidaan määritellä potilaan hoitoja näiden verinäytetulosten perusteella. Merkittävä aluevaltaus on ollut ihmisen oman vastustuskyvyn hyödyntäminen syövän hoidossa. Se on jo tällä hetkellä nopeiten kehittyvä osa-alue hoitomuodoissa. On avautunut aivan uusi valtatie niin kuin syövän hoitoon ja jopa arveltu, että osa näistä immunoterapioista voisi olla täydellisesti parantavia, vaikka syöpä olisi alun perin niin kuin lähettänyt jo etäpesäkkeitä. Miten syövän ennuste on muuttunut? No, se on tällä hetkellä parantunut niin, että suurin osa kyetään parantamaan täydellisesti ja levinnyttä syöpääkin kyetään hoitamaan niin, että se ei välttämättä lyhennä elinaikaa odoteta lainkaan. Ja sitä pystytään hoitamaan niin, että aika normaalia elämää pystyy syövän kanssa elämään. Sitä ei koeta enää semmoisena kohtalonomaisena niin kuin elämän turmelijana. Dokrates-syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla.